Moikka ja terveisiä täältä studion uumenista. Se olisi taas torstai ja viikkovideon aika. Joo, viime perjantaina olin tuossa DJ-hommissa Ontoroksessa kevyesti keskellä yötä, mutta sitä ennen oli parit tutut bändit esiintymässä. No niin, perjantai-ilta ja täällä Helsingissä Rautatientorin kupeessa. Täällä on vielä ihan mukavat kesäiset kelit. Matkalla Ontoroksiin, DJ-hommiin, mutta ennen sitä parin friendin bändi sinä esiintyy. Sillä on Rylos, ekaksi sitten on Temple Balls. Semmosta. Ja hei, käykää ihmiset keikoilla, myöskin klubikeikoilla, pienemmillä baarikeikoilla, eikä vaan siellä stadioneilla. Tossahan on tullut kovasti polemiikkiä muun muassa PMMPn keikoilta, kun ei näkynyt eikä oikein kuulunutkaan. No, sellaista se on stadion keikoilla. Ei muuta kuin klubikeikoille ja baarikeikoille. Esimerkiksi omat keikat, ne on monesti ihan ilmaisia, eli vapaa pääsy. Kuten esimerkiksi lauantaina, mulla oli kolmen keikan rypäs siinä. No niin, lauantai, alkuiltapäivä ja ensimmäinen pysäkki oli täällä Karkkilassa. Tää oli täällä Karkkilassa. Täällä on Ahjoniemillä tämmöset pikku kesäjamittelut ja tossa 29 vuoden tauon jälkeen vedettiin viimeisimmällä Green Karaoke kokoonpanolla keikka. Tässä hieman matskua siinä. Sitten seuraavaksi olenkin päätynyt tänne Lohjalle, Pyhän Laurin kirkko. Tuossa kohta pitäisi tuossa kirkossa hääseremonian yhteydessä vetästä pari biisiä. Niin se kitara meiningillä, kappaleet uhanalainen ja täydellinen. Noniin. Soundcheckit tehty. Me odotellaan hääparia saapuvaksi. No niin, se on seremoniat onnistuneessa takanapäin ja tässä on tuore aviopari Marika ja Pasi. Moi. Moi. Onnea vielä. Mahtavaa. No niin, se on Lohjalta selvitty ja mä tulin takaisin tähän Karkkilaan. Oli pakko pysähtyä tähän. Se on Ahjoniemen tämmönen vanha puutalo. Ja tässä oli kuulemma elämän ensimmäinen reenikämppä. Tästä se koko homma alkoi vuonna 92. No niin, hups heijaa. Nyt ollaankin jo Forssassa. Kello on jotain noin 8 pintaa ehkä. 19 seka setti. Kamat on pystyssä. Jaksaa. Täällä on mulla mukana mun frendi Tapsa. Moi moi! Tapsa, mulla on näitä keikkoja aina välillä buukkaillut tänne Vorsan suuntaan. Saas nähdä miten tänään menee, että tuleeko näitä enää vai katkeeko meidän työsuhde tähän? Kyllä mä uskon, että se jatkuu. Huhhuh, se oli aikamoinen rypistys se lauantai, mutta oli hirveän hauskaa. Ja mukava oli tavata vanhoja tuttuja sekä uusia tuttuja. Mut joo, mitäs sitten? Jaa, laitetaan tähän pikku uskokevennys. Mitä olisiko puhua siellä pöydän alla? Ai, sulla on toi kalenteri myynnissä. Hieno poika, taitava. No niin, ei muuta kuin ihmiset tilaamaan. Joo, käykää ihmiset tilamassa Usko Aputassu kalenteri 2025. Laitan tilauslinkin tohon johonkin huudelle. No mitäs sitten? Tuleva viikko ja viikonloppu. Nyt onkin vapaa viikonloppu käsillä. Lähdetään vanhempien kanssa katsoa vähän Ruotsi-Suomi-maaottelua tai Suomi-Ruotsi-maaottelua Stadikalle. Mä en ole tuolla uudella Stadikalla vielä käynytkään. Sieltä voi laittaa vähän raporttia. Sunnuntaina musavisaa. Sittenhän me ollaankin jo syyskuussa.
Ja ensi viikolla mulla on siinä vähän studiohommeleita ja mulla on siinä yksi mielenkiintoinen keikka, mutta mä voin sitten raportoida siitä ensi torstaina. Joo, laitetaan tähän loppuun nyt sitten vielä vähän tämmöistä musiikkia. No tossa näitte Grind Karake vuonna 2024, mutta tuolta löytyi jostain kätköistä Grind Karake 1993, Schools Out Bileet, Karkkilan silloinen biopirtti. Laitetaan se tähän loppuun. Samsa 19V ja kumppanit. Ei muuta kuin viikon päästä. Se on morjensta.